Tervetuloa YouTube-videoon Apsu sanomaan. Moi. Noniin. Eli me pelataan TF2. Eli siis mun ääni voi bukaa tässä tää video loppuu kun mä lopetan tän. Missä sä oot? Tässä on sun takana. Ai siinä, joo mä vain jumpin. Kato, huomaatko kun mulla on tämmönen kurpitsa? Huomaan missä sen oot hankkinut. Hienot nyrkit sulla. Ja kato mikä tää. Eiks toi oo pihvi? Oh. Nam nam. No niin. Kaikki jotka haluaa videoni tai niin Apsu pääse nyt ja ehkä File Pro on ollut. File Pro videossa mä oon ollut, mä voin laittaa linkin siihen, ehkä en mä taju. Mitä mä teen mutta Todellakin me pelataan Heitä pelaa toi Merasmus. Jos joku ei ole vielä kuunnellut, niin me pelataan TF. Joo mä just se voi kelata aina, mutta ei kiinnosta. Mitä toi Merasmus on näin hullu? Ai, mä lennän. Mä kuolen. Ei oo hauska, hei. Hei, ei oo hauskaa, vitsi. Apsu, kato ylös. No, 2, 5, sattuu. Mä oon jossain katolla. 9 HP. Apsu, missä oot? No yhden seinän takana, mä oon täällä. Mä kurkistan täällä, mä oon täällä. Mä oon täällä ylhäällä. En oikein voi tulla sinne. Ai saakuta! Nyt otetaan nimeltään Sko. Joo. Sinä kuolet. Nyt se Ja se puhutti sen kirjaa. tipuuttikin. Yritä päästä siihen kirjaan. Minkä kirjaa? Se häipyi. Miten siihen pääsee? Se meni jo. No mutta... Vitsi! Mä oon Pyroman, eli siis... Pyro. Mulla vitsi... Me kuvataan ehkä noin 10 minuuttia. Ja on hauska. Kaikki on tämmösiä hirveen hyviä. Niin kun ne on käynyt semmosella paikassa, niillä on Ubersaa. Mä oon silleen jeetreet. Ei näin, Apsu, ei näin. Nyt se on Sain ollut. kritikaalisen. On hienoa, mä rakennan sentriä. Joo, sen trikan aika oikein. Eli siis, me ollaan puolitella. Miksi sä hyökkäsit? Hei, me saatiin hyppybonus. Mitä? Me saatiin hyppybonus. Miksi miten? Mistä? En mä tiedä. I believe I can fly. Ai, Hyppää tonne katolle. I believe. Juhu! Ai, mä kuolin. Amorin Merasmus. Onks mun nimi Engineeri? Mulla on joku ihmeellinen juttu tossa. Boing! Hyppybonus. I'm a spy. Okei, eli siis me voidaan voita ihan hyvin. Me halutaan servereistä. Jos haluatte kommentoikaa mitä haluatte meidän kanavalta. Sitten mitä haluat minun tulevalta kanavalta minun eka video. En tiedä onko hyvää laatu. Kommentoikaa jos on huono laatu. Yritän miten asialle. Ei, Se on poika ja... Ootakaa. Vartiotykki meni.